sijoista 9-12. Esa Naukkarinen vastaan Lahe oma poika, Joonas Karhu. Paras viides teräs 0-0. Piste 1-0. Vaihto 1-1. Vaihto 2-2. Päätalle. Väärin. 3-2. Vaihto. 3-3. Väärin. 4-3. Viiskol. Hyvä. 4-5. Mun mielestä näytti oikealta. 6-4. Ääri. 5-6.
6-6. Vaihto 7-6. Piste, 9-6. Kymmenen kuusi eräpallo. 10-6 eräpallo. Vaihto 7-10 eräpallo. Kahdeksan, kymmenen eräpallo. Väärin. 90 eräpallo. Jonas, varoitus mailaheitosta. Erä 11-9. Viisitoista sekuntia. Pelataan toinen erä. Laukkarinen johtaa eri 1-0. Nolla nolla. Thank you.
2-0. Arsenal. Kolme nolla. Neljä nolla. Vaihto 1-4. Väärin. 2-4. Hei! 5-2. Kolme viis. Kuusi kolme. Seitsemän kolme. Pelataan leet palloon, kun sä lähet kiertää ja sit sä vaihdat, lähet toiselta puolet kiertää, niin en anna pistet sen takia. 7-3. Oli oikein lyönti. 4-7. Mikä niistä?
Se oli kaikki oli yhdestä. Ei ollut mitään väärää. Syötä vaihto 84. Väärin. Vaihto 5-8. 9-5. Kuusi yhdeksän. 6-9. Väärin. 7-9. Oikea puoli. 8-9. Saataan letpallo 8-9. Pelataan let. Joonas, se olisi saanut sen lyöty postiksi ja saat siinä sen lyönnin tiellä. Mä en ollut yhtään. Let pallo 8-9. 8-9. Sä löit niin keskelle sen sun linjan. Sä löit niin keskelle sen sun linjan, että saat siinä lyönnin tiellä. Pelataan let pallo 8-9. Oikea puoli. Vaihto 10-8, eräpallo. Eräpallo. Erä 11-8. 90 sekuntia.
kolmas erä 0-0. Yksi nolla. Väärin. Väärin. Kyllä, väärin. 2-0. Vasempuun. Kolmen ollut. Se on hyvä piste, et pääse pois alta. 1-3. Kaksi kolme. Neljä, kaksi. Viis, kaksi. Pelataan letpallon. 5-2 vasemmalta. Se oli oikein lyönti, se on huono se etuseinä, niin se ottaa virhepompun siitä, mutta se oli pellin päällä se lyönti. Vaihto 3-5. 3-5. Thank you.
6-4. Iskuus. Tempo vaan, Joonas, tempo vaan. Kunnolla. 7-5. Kahdeksan viisi. Kuusi, kahdeksan. Yhdeksän, kuusi. Seitsemän, yhdeksän. Kahdeksan, yhdeksän.
10-8 eräpallo. Ei ollut heitto. Erä 11-8. Naukkarinen johtaa 2-1. 0-0.2-0. Pelataan letpallo, 2-0. 2-0 oikea puoli. Pallopeli.
yksi, kaksi. Ari. Vaihto 3-1. Piste. 4-1. Kaksi neljä. 3-5. 2-4. 8-4. 2-4. Vaihto 5-2. Mikki pois. 6-2 vasemmalta. Lät pallo. 7-2. Et pallo. Sä otit rystylle eka lyönti ja sen sä vaihdat kämmenelle, niin mä annan sulle letpallo. 7-2 oikea puoli. Turhan sitä protestoida sieltä.
Et sä voi, soitat eikä näin. Sä voit vaihtaa, mutta sä saat led pallo 7-2 oikea puoli pallopeli. Led pallo on tuomio. 7-2 oikeat. Kolme seitsemän. Esa, sun on turhaa jokaisen väliin kommentoida tänne. Mä kerron kyllä sulle, milloin se on väärin se syöttö tai mikä tahansa, mitä sä luulet siellä, että se on. 8-3 oikea puoli. Väärin, 2 pomppua. 5-9. Pelataan letpallon 5-9. Lät pallo. 5-9 oikea puoli. Kymmenen, 5 ottelupallo. Väärin.
60 ottelupallo. Väärin. Ottelu 3-1.